Hälikkä moi! Moi! Ja sori, mä kuvataan koko ajan tuolla webkameralla. Mulla on kyllä oikea kamerakin, mut siitä loppui akku. Me suunniteltiin tehdä video, mutta siinä kävi niin, että siitä loppui akku. Tässä siis on. Mut siis joo, ei oo kovin kiva. Ja sit muinakin aina, niin mä en ole löytänyt kameraa ja tälleen. Mut siis nyt me tehdään siis verkkokameralla ja mä näytän mitä mä askarrellaan ja sit me askarrellaan muutenkin. Elikkä tässä on mun ensimmäinen askarrelu. Mä teen tosi usein tietokoneet vaikka on semmosia. Elikkä tämmönen tietokone. Näkyykö sitä? Näkyy se siinä ihan hyvin. Joo, tämmönen tietokone. Niin taas me aukeava läppä auki. Läppä kiinni ja läppä auki. Ja mä tein tämmöstä erilaisesta paperista tai tämmöstä tai niinku tuo kartonki. Tämmöstä kuviokartongista. Ja tietokoneen. Ja nyt me siis esitellään ne. Minä olen Julki ja LP. Terve! Joo, toin sulla mun pään tuohon tielle. Ja mä oon siis Alpes Mutikainen. Ja musta tuntuu siltä, että mä en oikein tykkää niinku silleen salailla mun nimeä enkä tälleen. Enkä mä tykkään niinku se sama kuin sanois parhaan kaverille, mä pidän jonkun lupauksen ja sit niinku ei tehdäkään. Elikkä tässä videossa mä siis kerron mun nimen myöskin. Niin mun oikea nimi on Iida. Nyt se on sit sanottu. Pitkän pelon ohi. Eli mun nimi on siis Iida ja tässä videossa me siis myös askarrellaan. Kuten sanoin. Mutta että tästä videosta ei tule kauhean pitkään. Niin mä tehdään silleen, että tää oli nyt yksi osa video ja sitten toinen osa tulee koota. Elikkä me tehdään niin samalla, että kattokaa LPS-askartelua siitä. Ja joo. Niin, siinä näette sitten lisää näitä askarteluita, koska Liikuta nyt sitä Petsin päätä. Tietoa. Tää oli niinku tämmönen tietovideo oikeastaan. Joo. Mut siis moikka! Näettekö se seuraavan videon?